Mutta aloitetaan. Markku, ole hyvä. Nyt on niin ensimmäiseksi sanottava, että täällä näyttää salissa väki aika hyvin löytäneen toisensa tuommoisten sopivien etäisyyksien päästä ja en kuule kenenkään iskuttavankaan, niin ei tarvitse toivottaa ketään täältä ulos lähtemään saman tien. Joo. Viruksille sinänsä aika tyypillistä, että ollaan nyt sen kuntien tartuntatautiin vastaan. Sitten se toinen näkökulma meidän laitokselle on tietenkin se, että me valtakunnan tasolta eilen saatiin, mutta tässä ei kannata unohtaa siitä alueellisella viranomaisella. Siellä teho-osastoilla saakka. Ja nyt tullaan sitten siihen meidän jokaisen oma toimiseen arjen tekemiseen. Virus on täällä jo. Kiitos. Kiitos Markku. Tuttumassa. Tarvittaisi tietää, me olemme luopuneet sellaiset apivat tähän hengitystä, joka tätä varten. Ja tämän idea on ollut se, että tietteensä päähän tämäkin mahdollisuus, että viikonlopun aika, koska Suomi saapuu. No se mikä siinä tulee äkkiä, että näillä sosiaalisten rajoittamisella, jota jokainen reus tässä tarkoittaa, tietysti siis hengitystien järjestämistä, lisätä video- ja puhelut, niin sitä voidaan käyttää. Etätöntöä, että näitä siirretään isojen joukkojen lähettämistä, että nousee esille. Mutta he on erityisen alttiita. Näitä ihmisiä. Mä oon tässä vähän hikinen ja niiskutteleva, mutta mulla ei ole koronavirusta eikä akuutin yllä hengitystieinfektion oireita, että mikään huolestuko. Meillä on herkkoa katsojilla tuolla herännyt huoli, että onko pääjohtajalla itsellä koronavirus, kun pääsitte sinne ja niistätte. Kuten aikaisemmin sanoin, niin mulla ei mielestäni kyllä mitään yllä hengitystieinfektion oireita tällä hetkellä ole, että toki menen testautan itseäni, jos sellaisia sitten on.